Joo. Sehän on keskiviikkoa ja heti kärkeen on semmoinen jumpalle taas pyörähtämä ja siitäpä se päivä lähtö, kello on vaille 12. 11.56. Ilman lämpötila on 6.5 astetta. Tämmönen aika pilvinen päivä tuntuu olevan. Lähettäpä sitten jumpalta jatkamaan eteenpäin. Kyllä tuossa tankkoomassa ja eipä tässä mitään ihmetä te oo. Tuli tuossa tunti otettua nyt, niin sootu laitteella vaan. Sootu hommia ja pikku venyttelyjä. Otin venyttelyä vähän pieleen ja näin, että periaatteessa tämmönen keskiviikko oli tämmönen aerobinen päivä. Joo, siitä Nestiltä koppasin vielä kaksi punaista pötykkätä. Punaista maettoa mukkaan, sätänä. No se on ilta nyt tullut ja nyt lähettää suihkuun. Joo, se on ilta tosiaan, ja kello olisi, paljonkohan tuo olisi? 6, vähän yli 6, ehkä 6:30. Mutta otto nyt tähän samaan videoon nyt tätä rupaatteluakin vähän. Tässä nyt muuta päivän aikana sillä pätkiä vähän on tullut kumpailtua, niin sieltä tieltä niin lyödä rupaattelutkin nyt samaan. Sitä uskonnosta tuli mieleen sen verran, että nyt jos miettii uskontoa, olipa se nyt mikä tahansa, mutta mikä uskonto tahansa, mutta sitten niinku sehän nyt on päivänselvä asia, että hyvä ja paha on olemassa. Mutta onko se sitten sillä se hyvä ja paha, että on niinku Jumala ja saatana, niin se on eri asia sitten. Se on ihan asia erikseen. Mutta hyvä ja paha joka tapauksessa on, tähän näkee päivittäin maailmalla mistä tahansa, niin varsin niin pahuutta, niin sitä on ja on erittäin hirveän sairaita niin kuin ihmisiä olemassa. Ja näin, niin. Mutta sitten mikä mulla niin kuin siinä uskonnossa niin kuin eniten niin kuin, joten niin kuin, mikä on niin kuin ristiriitosta, että niin kuin jos ajatellaan näin, että on niin kuin joku vaikka paatunut rikollinen, joka on tappanut ihmisiä. Nämä, esimerkiksi se mikä se on tämä Johanssoni. Mikä kuuluu, oliko se Natural Born Killers, vai mikä se on se, niin sen johtaja, niin no sehän tunnusti jopa niitä tappoja, mitä se on tehnyt, mutta sehän tuli niinku uskoon sitten. Niin se on niinku ristiriitasta, että ensinnäkin, että miten ne kiääntyy niinku tietyissä oloissa, niin niinku vanki, onko se kun ne on yksin siellä ja sitten ne kiääntyy, vai onko se sitten loppunsa feikki, ja sitähän ei tiedä. Mutta se niinku, että vaikka minä nyt tappasin tässä, menisin vaan tuonne kadulle ja tappasin ihmisiä. Ja sitten minä sanoin, että minä käännyt uskoa. Minä olen nyt uskossa. Minä uskon Jumalalle ja luen raamattuja ja blää blää blää. Niin se Jumala antaa mulle kaiken anteeksi ja minä pääsen taivaassa. Niin siinä, sillä kun niinku ajattelin, niin, tai sitä kun ylipäätäänkin ajattelin, niin kun rupeaa tarkemmin niinku ajattelemaan niitä, niin eihän niissä ole mitään järkeä, vittu. Eihän niissä ole pietäkään häntä. Koko jutuissa. Että eihän se nyt niin voi mennä, että tämä joku tappaa jonkun, se toinen joutuu haattaa. Sitten se tappaa ja tulla uskoon, se saa antaa se pesä taivaassa. Niin. En minä tiedä, vittu. Ja uskonto muuten, niin tuntuu, että jotkut, jotka on siihen uskoon nyt tullut, niin tuntuu sitten, että ne on flipannut totaalisti piästä. Jotain niin tuntuu, että jotkut on niin ne ihan niinku vittu vöhöttä, ihan mennyt niinku sekaarissaan. Minä tiedän yhden ukon, niin yhden semmosen ukon, niin
Sillä on just se jotain, niin se, mutta se on sitä piästä, kun se... Se on mullekin niin jutellut, että joo... Hän näki eilen illalla, jutteli Jeesuksen kanssa. Mä sitä, ai jaa, mitäpäs tuumailit. Siinä on niinku vaikea, niin kun toinen tuli Loni sanomani alueesta, että mullahan on niinku hirveen hyvä pokka. Että minä asun niinku mukkaa tuossa siihen, jos joku tullut, niin että jaa, että mitäpäs tuumailit. Ei, ne on siinä mukaan sitten rupautellut. Ja... Sitten se kerran sanoi, että joku äijä on jäänyt niin rekka-auton alle. Sen pää on jäänyt rekkaan. Niin rekka on jäänyt sen pää yli, että se on mennyt se pää ihan muuksi. Niin... Sanoi, että se on sairaala, kun se ukko. No minä ihmettelin, että ensinnäkin mitenkin se sairaala siinä vaan se vie, jos se pää on pittu. Toisena, no joka tappi sanoi, että se on sairaala viety. Ja... Se on sillä sairaala, kun on pöydälle nostettu. Niin... Se pää on kasvanut uudestaan. Vittu, pää on kasvanut takaas. Tosiaan katsotaan uudestaan, niin kun Jumala tuo asia. Voi vittu. Mutta niin kun itse sanoit, mitä minä itse uskon, niin minä, kyllä minä jollain tavalla uskon, että kyllähän joku, varmaan joku juttu on nyt, mihinkä uskoi. Tai joku on nyt semmoinen vähän ylempi joku voima, täytyy olla. Mutta tuota, minä uskon näihin omalla tavallaan näihin asioihin, että minä en silloinkaan usko nyt, että sitä tavalla, että niin joku on kirjoittanut joku kirjan ja tämän kirjan mukaan pitää elle. Ja jos elää tämän vitun kirjan mukaan, niin sitten pääset taivaassa. Minä uskon siihen omalla tavallaan, että kyllä siellä joku on. Mutta en tiedä. No, niin pitävän, se on niin se, niin kuin sanoin, niin se on niin ristiriitainen juttu tuo, että siinä on niin paljon semmosia niin seikkoja, että niin kuin missä ei mitään pientä eikä häntä. Mutta lopetellaan tämän päivän näihin ajatuksiin. Ja saa nähdä, tulluko tänne minä yhden koostenkin. Tuollaisen koostumana on sitä pätkistä kaikista, mitä mulla on. Niin onhan mulla koko tuotanto tollessa, mutta niistä pidän tuossa jonkunlaisen koosteen. Tulluko se sitten tänne tästä huomen aamusta, aamupäivästä, niin se jää nähtäväksi. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tämä pätkä on tullut ihan raakana siihen videoon, mutta... Ne nyt on sitten kaikkea muutakin pätkiä, mutta... Raakana tätä pätkiä ei ole editoitu. Pätkitty. Vittu, kun pääsen vittuun, että kun teillä on tätä tavaraa, saatana. Noniin, hei hei.